ollaan hakkuutyömaalla. Täällä on pojat töissä, mennään kattoo mitä ne tekee. Tässä on reipas assistentti Jani. Morjesta pojat! Moro. Mitäs te teette täällä? Kormaillaan puita ja... Sopiiko tulla koppiin ja laittaa ovi kiinni? Joo. Jääkö tänne videolle mitään? Missä me ollaan? Me ollaan Ponssen sisällä nyt. Eli opetellaan kuormaa puita näillä. Samalla näitä ihan perusasioita, niin ajourien suunnittelua tulee samalla. Tajutaan se, että kuinka ne pitää suunnitella ja kuljetusmatkat tietysti. Joo. Mites täällä menee? Ihan hyvin, että tässä puuta tulee kyytiin ja... Joo. Minkälainen työmaa teillä täällä on? Tää on tämmönen hirveen iso, että tossa Valtralla vähän tuossa motopäällä kaadetaan puita ja sitten näillä ajokoneilla ajetaan tonne pinoon. Ei tää mikään kauhean iso ole. Joo. Kyllähän tässä paljon on töitä vielä, mutta tässä meidän kurssin aikana ei enää ehditä tekemään. Teillä taitaa loppua kurssi pikkuhiljaa. Joo, tänään loppuu. Joo. Ja minkälaisia asioita te olette tässä niinku oppinut? No, kaiken tärkein on varmaan se ymmärtää, että mitä se ajokoneen kuljettaja motomies tekee. Että se ei ole mitään niin yksinkertaista hommaa, mitä sitä äkkiä ajattelisi. Sitten ajourien suunnitteluun tästä on iso apu, että Joo. osaa vähän ajatella niitä, että kuinka ne pitää tehdä ja kuljetusmatkat lyhyyksen kustannukset pieniksi. Joo. Eli nyt kun sitten lähette johtotehtäviin jossain vaiheessa, niin tiedätte mitä nämä miehet täällä mettässä tekee. Niin. No minkälainen kone tää on, millä te ajelette? Tää on Ponssen Buffalo Duali, eli tähän saa ajokoneen ja motopään molemmat kiinni. Ja nyt siinä on tietysti tää ajopää. Joo. Vuorotellen voisitte hoitaa hommia. Joo. Eli tää ketterä vehje menee meidän tikka vaan ja kyllä kiinni tänne metsään. Suolla jos tuppoo, niin sitten jää kiinni. Joo. Ok. Hyvä. Mä lähden vähän tuohon ulos kattoo vielä mitä te teette, niin voitte ruveta hommiin. Katsotaan saadaanko tänne nauhalle jotain siitäkin. Mennään sen verran kauemmaksi. Mistä täältä pääsee pois? Siinä. Kiitoksia. No niin, katsotaan sitten miten pojat saa pöllit kyytiin. Tuolta pitäisi napata. Osuma tuli, yksi jäi vielä maahan, mutta tästä se reeni lähtee liikenteeseen. Tästä niin täällä Jani seisoskelee koneen vierellä. Mitäs sä täällä teet? Mä oon tässä ollut nyt kuukauden apuopettajana näitä. Meidän kurssilaisia on opettanut ajaa ajokoneella. Mites ne on oppineet? Pikkuhiljaa rupee tulemaan oppiin näppäimet ja tekemään tekniikkaa, mutta ei näin lyhyessä ajassa oikein vielä kerkeä. Minkäs takia sä täällä näitten kurssilaisten apuopena oot? No tässä koulu tarvii apuopettajaa tähän vähän vahtimaan. Kun tässä on useampi kone ja sitten oli yksi opettaja vaan, niin mä suostuin tähän hommaan tulin. Joo, missä sä oot oppis saanut? Mä oon Jämsänkoskella mettäkoneen kuljettajaksi opiskellut ja sitten mä oon ollut tuossa pari vuotta tehnyt töitä ennen tätä koulua. Ja sitten susta tulee jo mettätalousinsinööri joskus? Ainakin pitäisi tulla. Pitäisi tulla, joo. Mihinkä sä oot aikonut suuntautua nyt sitten? Sä osaat koneet ja... En tiedä vielä. Ei oo varmaa vielä mitään. Onko se joku tämmönen konehomma kumminkin? En osaa sanoa. Noniin. Näin, nyt jätetään pojat töihin ja videokuvaajat lähtee pois häiritsemästä